Morjesta, makuvejareille täällä ei muuta kuin tervetuloa Intiaan. Ollaan Navi-Mumbaissa eli uudessa Mumbaissa, joka sijaitsee noin 20 kilometrin päässä tuosta Mumbain keskustasta. Voi mennä aikaa autolla 30 minuuttia tai 3 tuntia, ikinä ei tiedä kuinka paljon on ruuhka. Juna kulkee kyllä, niin sillä pääsee noin 1,5 tunnissa, siinä mielessä se on ihan hyvä. Mutta eihän mä tullut teille kertomaan sitä, että kuinka nopeasti pääsee Mumbaihin uudesta Mumbaista. Olin kertomaan sitä, että tuolla pitäisi olla katuruokamarkkinat uudessa Mumbaissa. On tässä sunnuntaina kävelemässä sinne kohti. Saa nähdä jaksaa koko ajan, pitääkö ottaa vielä joku taksi tästä alle. No ei vaitiskaan, ei tästä ole vajaa kilometri enää matkaa ja mä oon tullut tuosta noin kilometrin verran. Lähdetään he katsota, minkälaista katuruokamarkkinoita on Mumbaissa, anteeksi, uudessa Mumbaissa. Tervetuloa mukaan ja kanavahan saa ottaa tilauksia, jos siltä tuntuu. Tää ei ole pakollista todellakaan, mutta ilmassa se kuulemma on. Kyllähän tuolla takana näyttää festivaalit olevan. Auennut kello 11, kello ehkä nyt tällä hetkellä vähän reilu 12. Mä veikkaan, että mä oon taas kerran vielä vähän liian ajoissa. Ja porukkaa ei ole paljonkaan, mutta eihän se nyt meitä haittaa. Eipä ainakaan jonoa niihin ruokakojuihin. En tiedä yhtään, kuinka monta ruokakojua siellä on. Onko siellä 1 vai 2 vaan, puhutaanko sadoista. Mutta sen mä tiedän, että ne on vaan 2 päivää, että ne alkoi eilen lauantaina, nyt on sunnuntai ja ne loppuu tänään. Mielenkiinnolla lähdetään katsomaan, mitä siellä näkyy. Löytyykö jotakin muun maalaista ruokaa kuin intialaista? Toivottavasti joistakin vaikka meksikolaista. Eikö se ole hyvä? Joku tämmönen pikku burrito. Se maistuisi tänään oikein hyvältä. Lähdetään katsomaan. Tämä mikä on hyvin tyypillistä Intiassa on se, että jos sanotaan, että paikka aukeaa kello 11 ja nyt kello on täällä vähän reilu 12, niin kuin huomaatte, ei täällä tapahdu yhtään mitään, täällä asiakasta, eikä ne ole kojukkaan vielä edessä auki. Mä oon ainoa tyhmä länsimaalainen, joka ei ymmärrä, että kello 11 aukioloa ei tarkoita sitä, että se oikeasti aukeaa kello 11. Saattaa olla kello 1 tai saattaa olla kello 2. Niin kuin mä vähän arvelinkin, että mä olin ajoissa täällä ja niinhän mä oon. Eli jos tuotte Intiaan joku paikka, markkina pitäisi avata kello 11. Tänne kannattaa aina epäilyttävästi niin vähän suhtautua siihen informaatioon. Kyllä nämä joskus sitten kyllä aukaisakin kello 11, ja sinne lupaa, että nämä aukaisee. Tämä on aika mielenkiintoista. Kävin kysymään, että mikä meininki, että milloin porukka tänne tulee. Ne sanoo, että 7 aikaa illalla. Mä ajattelin, että tuleeko yhtä aikaa. Sanoin, että 4 aikaa pitäisi kanssa tulla. Ja kello oli nyt 12.30. Kylläkään mun olisi tänne oppia tässä 3,5 vuoden aikana jo Intiassa, että ei kannata mennä tähän aikaan mihinkään katsoa, missä onko ruoka. Eli nyt tehdään sillä lailla, että mä lähden käymään varmaan kauppakeskuksessa tai menen kotia levähtämään ja tuun illalla uudestaan, niin nähdään jonkun ajan kuluttua taas. Tai teillähän tää tulee nopeammin mitä mulle. Kuulemma vieläkin liian aikaisin täällä, kello on joku 16, ehkä 16.30. Sanotaan noin 2 tuntia, niin täällä on sen jälkeen 10 000 ihmistä ja on todella ruuhkainen, eikä mä oon suurin piirtein kävelee. Mä sanoin, että ehkä se ei sovi mulle kovinkaan hyvin. Mutta se, mistä mä tykkään täällä aina, tuo intialainen, niin tai intialaisen tapa, niin musiikki soi todella kovalla. Katsotaan, mitä YouTube tykkää tästä musiikista. Toivottavasti ihan hyvä. Mutta mulla ei tarkoitus käydä syömässä jotakin ihan hyvännäköisiä ruokia tuossa on tarjolla. Tuossa oli kun tandoori uunikin oli tuotu tänne paikalle. Sitten oli burgeria, pizzaa, Meksikon ruokaa, intialaisia herkkuja. Kyllä tätä jotain löytyy. Lähdetään syömään. No niin, kuin markkinat on avattu, otettu kuule vuohijuusto eli panerti. Mun mielestä voi just tuo. Ja paistetaan tandoori uunissa intialaisella mausteella ja sitten tässä on semmoista green sydneyä, eli vihreitä sydneyitä, missä on yleensä minttua ja korianteria ja vähän chiliä. Otetaan maistelua, mitä maistuu kuule paneritikka.
Tykkään kyllä mausta. Tykkään myös hinnasta. Hinta 120 rupia, mikä tekee noin ehkä 1,50. Ei se tee sitäkään, olisiko 1,40. Täytyy ehkä laskea uudestaan. Joo, värelu euron kuitenkin, ei muista todellakaan pahaa hintasta. Ei muuta kuin nyt kuin panertikat, naamari ja sen jälkeen uutta ruokaa. Vähän ehkä houkuttaisi joku meksikolainen ruoka tai joku kananruoka tosta. Hyvä tuo sytni, tosi hyvä. Totta kai kun ollaan Intiassa ja ollaan markkinoilla, ruokamarkkinoilla, niin pitää sitä nyt kokeilla meksikolaista ruokaa Intiassa. Kuulostaa ehkä vähän hassulta, mutta mulla on aika hyvät odotukset kyllä tähän. Nimittäin tuo intialainen ja meksikolainen ruoka aina niin hirveän kaukana toisistaan on. Täälläkin syödään paljon rotileipää, Intiassa syödään paljon tortillaa, kyllä nämä osaa nämä kanat maistaa. Eli mulla on takoja 2 kappaletta, 200 rupia, noin 2,5 euroa, pieniä takoja kanalla. Siinä on tomaattisalsaa, sitten on vähän kaalta mukana ja se laittoi vielä siinä paria kastiketta. Otetaan maistelua. No, Niin kuin mä sanoin, kyllä intialaiset osaa tehdä yllättävän hyvin myös meksikolaista ruokaa, kun ehkä se on vähän Intian vistillä tehty ja ottaen huomioon se, että nää kyllä osaa tehdä nää leivät. Okei, tää on tortillaan ehkä. Tää on vähän tämmönen intialainen rotileipätapainen. Tuo on hyvä makuinen, todella hyvä makuinen. Hyvin raikas. Ja hinta, edullista. Thanks mate. Cheers. We got a special guest from Finland. Alkaa olemaan maha-aika täynnä tällä hetkellä, mutta kun kävelin tuon kanapaikan ohi, missä grillattiin kanaa, sanotaan chicken tikkaa. En mä tiedä, onko se chicken tikka. Mun mielestä pitäisi olla tandoori uunissa, mutta onko se nyt väliä, missä se paistaa. Nimittäin mauste se osa siinä on. Eli kanaa ja sitten vielä vihreitä sytniitä tuohon. Tää oikeastaan tuo on varmaan tämmöistä vähän niin laimennettu vihreä sytti. Ja sitten kaalta. Hintaa 200 rupia, noin 2,5 euroa. Tuotahan maistelu. On hyvä. En tiedä minkälainen mausta niillä tässä on, mutta kyllä tää on ihan törkeä hyvän makusta. Ei mitenkään tulista,
mutta sieltä tulee niinku hyvin suolaisuutta. Ehkä pikkusen niinku rasvaisuutta myös, laittoi nimittäin voita aika paljon siihen. Hinta väärti ehdottomasti 2,5 €. Mulla alkaa olla maha täynnä, eikä täällä alkaa nämä vestillä, mutta mun on huolta kohta tässä. Intis on kyllä hyvä siinä mielessä, että ne uskaltaa käyttää mausteita tosi reilusti. Ja ei tää niinku mitenkään ylimausteista ole, mutta tässä on niinku hyvät maut suussa. Ja totta kai tuo grilli tuo myös siihen vielä erikoisen maun siitä. Ainakin mä tykkään grillata tästä ruuasta, varsinkin grilliruuasta tai varsinkin hampurilaisesta tai kebabista ja se on muuta mitä saa Suomen grilleitä. Mutta ehdottomasti tämä on todella hyvä. Ja vieläkin ihmettelen, että kun edullista tämä on kuitenkin noin 2,5 €. Ei tässä kuitenkaan niin kuin lompakko hirveästi ehdi köyhtyä, jos täällä syö vaan. Kyllä mulla taitaa tulla semmoinen olo nyt, että mä lähden kävelemään kämppiä kohti, niin nyt mä en jaksa syyä. Olisi ollut kiva jäädä tänne illaksi kattoo vielä, minkälaista kaikkia esityksiä täällä on. Nimittäin ne vasta alkaa lämmittelee tossa. Täytyy vaan sanoa, että mulla alkaa sen verran väsyttää, että mun täytyy ehkä lähteä nyt nukkumaan. Kiitoksia paljon sulla, kun katsoit tää video. Jos jostain syystä vielä jään tänne iltaan, niin kyllähän mä jonkun videopätkä siitä otan, mutta tuskin mä jään. Ota kanava tilaukseen ja nähdään tässä seuraavalla videolla. Kiitoksia, moikka!